Oi! Running speed! Nice kill. Niin. Kyllä tuo tähti on ansaittu. Ja mulla on pakko mennä lipulle. Jos näin on, Nyt otan kyllä sellaisen riskin vetää tosta mäkeä alas. Tää on täyskuntoinen PK-85. Ei oo totta. Ei oo totta. Voltti päivässä pitää tohtorin loitolla. Ammu nyt kove. Hei, Tela tulee. Meppäs pois, Tela ampuu muutosta. Joo, nyt tulee. Mä en tee mitään tuossa. Olin täysin oikeassa, mun sihtees huusi, että Tela ampuu. Se on 2 isoa koloa sun vieressä. No ei, kato aika lähellä. Käännetään tosta. Ei ollut edes lähellä. Ei todellakaan, siis kun muista. Ihan tämmöstä, miten mä sanoisin, arkajalkojen tämmöstä vikinää niin Joo. semmoista. Hieno lämmi! Ja ohi, perseeseen! Ai, että killi. Montage. Se oli ihan hauska. Se päätyy montaasiin. Lapsettaa, myönnän. Tää ei oo. Hei, arvas minkä mä oon. Arvaa ihan huvikseen. Turkkilainen tai puolalainen? Ei! Kävi Kumpi? Turkish! Turkish Delight. En suosittele tätä, mutta kyllä se on niin, että hyökkäykseen kaveri pitäisi mennä. Noin. Tonne nyt noin. Sinne meni. Arlikas nyt. Se penäsi. Oh, ja siis, minä tiedän, että karma iskee aina, kun mä teen tällaisia lapsellisia temppuja, mutta nyt tämä teko oli oikeutettu. Kyllä. Meillä on hyvin erikoinen näytelmä täällä. Meillä on taskuraketti vastaa AT-pylly. Nyt se tappaa se taas AT-sen just. Ei, se AT puskee se hengen. Nyt se pääsee tapajille. Running speed! Et sä muuten voi Oh, ups. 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 Se oli vahinko, sanotaan näin. Tämä on vielä voitettavissa. Taas mä en voinut tälle mun sisäiselle rämmäjälle mitään. Mutta olis sitten kuitenkin voinut mennä tonne. Kauan. Vittu kun ei osu. Ei 412 metriä, ei vaan osu. No ei sitten. Ei oo pakko osua. Se on helkkiä. Ystävällisesti kerron Silvalle, tälle Tigri ykköselle, että frontti on A1. Hän päätti muistuttaa minua, että hän on isompi panssarivaunu ja tekee mitä haluaa ampumalla minua kylkeen. Ampu sua kyllä. Ihan oikeesti. Kävi vähän tönimässä tosta vuoren rinteestä. Joo. Me hävitään tää. Kaveri Nyt se on töni sua, okei. Pitää vaan auttaa. Töni sitä kans sit. Oho, käviks hassusti? Oiks pikku vahinko? Papan pikkunen saa kyytiin. Silva Lesnik, bye bye. Kävit jaukusta. Se aikoo ampuu sut muuten. Tää sun säset. Bowlspring grintaa. Ei, okei. Se ampuu aivan jagniitos vielä. Samalla kun töni. Joo, osu, ei osu. Okei, myönnän, että mua lapsettaa, mutta mua vähän häiritsee tuollainen pelaaminen. Hei! Se oli kaunis. Et saanut killi. Siini, sai se sinisen. Eikö se mennyt mulle? Mulle joo, sait! Ai sininen, joo. Mä tapoin se sinisen. Nice kill. Jokaiseen. Tää oli hieno.